niin kuin eilenkin, niin ajatuksena, että käytäisiin pari psalmia tänä iltana yhdessä läpi ja voidaan niistä sitten myöskin yhdessä ajatuksia vaihtaa. Psalmi 38 on ainakin Uraanotossa otsikoitu kärsivä rukous. Sellainen henkilö kuin Hallesby on kirjoittanut kirjan rukouksen maailma ja siellä on sellainen ainakin yksi sykähdyttävä ajatus, minkä mä muistan, liittyy rukoukseen, että millaisessa tilanteessa ihmisen rukous niin kuin lähtee aidosti Jumalan puoleen. Niin tällä Hallesbyllä oli sellainen ajatus, että aito rukous lähtee avuttomuudesta. Ja mä ajattelen, että milloin ihminen on avuton? Varmaan yksi sellainen tilanne useimpien meidän elämässä on silloin, että me tunnemme suurta avuttomuutta silloin, kun ollaan sairaita. Kun sellainen normaali elämä, jossa niin kuin voi tehdä asioita ja käydä kaupassa ja ulkoilla ja tehdä kotiaskareet. Ja kun sellainen elämä häiriintyy niin, että enää ei pystykään tekemään asioita, jotka siihen asti on ollut luonnollisia ja itsestäänselviä, kun sairaus iskee. Ja mä ajattelen, että näistä psalmeista, mitä Raamattuun on kirjattu, niin aika moni sisältää tämmöisen näköalan, että kun ihminen on avuton, kohtaa sellaisia ongelmia omassa elämässään, että omat konstit on käyty loppuun, niin silloin syntyy tämmöinen spontaani, aito, vilpitön rukous Jumalan puoleen. Luetaan tätä psalmia 38 ja anna muutama pätkä kerrallaan. Ja tämä on varsin pitkä psalmi, 23 jaetta, mutta eikä me tästä selvitä. Tämäkin on Daavidin psalmi. Herra, älä rankaise minua vihassasi, älä kiivaudessasi minua kurita. Sinun nuolesi ovat tunkeutuneet minuun, sinun kätesi on painanut minut maahan. Ruumiissani ei ole tervettä paikkaa, koska sinä olet minuun vihastunut. Pahojen tekoni tähden eivät jäseneni saa rauhaa. Syntieni kuorma käy yli voimieni, se on raskas taakka, raskaampi kuin jaksan kantaa. Minun haavani märkivät ja löyhkäävät, se on mielettömyyteni syytä. Olen painunut kumaraan, vääntynyt vääräksi. Aamusta iltaan minä kuljen surusta synkkänä. Lanteeni ovat tulessa, ruumiissani ei ole tervettä paikkaa. Olen lopussa, rikki lyöty, sydämeni huutaa tuskasta. Oletko joskus elämässä vaiheessa sairastunut niin pahasti, että voisit niin kuin samaistua tähän, mitä Daavid tässä kirjoittaa. Mielenkiintoista tässä psalmissa on minusta se, että mistä Daavid lähtee liikkeelle. Hän ikään kuin peilaa omassa sydämessään niin kuin Jumalan vihan, Jumalan kurituksen ja Jumalan rakkauden ulottuvuuksia. Raamatussa on niin paljon sellaista, mikä kuvastaa Jumalan luonnetta, Jumalan olemusta. Ja me ei voida ikään kuin riisua Raamatun Jumalan olemuksesta sitä, että Jumalalla on niin kuin oikeus vihastua.
tai että hän vihastuu, hän tuntee vihaa, josta voidaan tehdä se johtopäätös, että vihan tunteminen ei ole Jumalan tahdon vastaista. Mutta Raamatussahan Paavali sanoo, että vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. No siis oikein tuntea vihaa, koska se tunteena on olemassa Jumalan tahdosta. Se on tunteena Jumalassa itsessään. Miten me käsittelemme vihaa omassa elämässämme? Minkälaisen vallan se saa meidän elämässä? Se on niin kuin toinen asia. Ja niin me ollaan siinä tavalla, sillä tavalla erilaisia kuin Jumala, että Jumala, kun hän vihastuu, niin hän ei tee koskaan vihastuksissaan sellaista, joka olisi vastoin hänen muuta olemustaan. Eli kun Jumala ilmoittaa itsensä Raamatussa rakkautena, niin se johtaa siis siihen, että Jumalan rakkaus ja viha ovat yhdensuuntaiset. Mielellään niin ajatellaan tai luonnostaan ajatellaan, että viha ja rakkaus on ikään kuin toistensa vastakohdat. Mutta kun Jumala vihastuu, niin hänen vihastumisensa ja hänen vihansa on yhdensuuntainen kuin hänen rakkautensa. Eli ne on sama päämäärä. Ja mä ajattelen, että ihmisenkin viha ja vihastuminen, sillä tulisi olla sama päämäärä kuin rakkaudella. Koska vihastuminen on asia, joka yleensä ilmenee ihmissuhteissa. Ja sen tähden, kun me vihastumme, niin jos me rakastamme sitä ihmistä, jota kohtaan me tunnemme vihaa tai vihastumme, niin sen vihastumisen päämäärä on se, että suhde paranisi, suhde eheytyisi. Niin kuin Jumalalla, kun hän vihastuu, niin hänen päämääränsä on se, että suhde häneen eheytyisi ja paranisi sellaisella ihmisellä, joka saa kokea elämässään Jumalan vihaa. Älä rankaise minua vihassasi. Mikä ero on, kun tässä toisessa jakeessa Daavid sanoi, että Herra, älä rankaise minua vihassasi, älä kiivaudessasi minua kurita. Mikä ero on rangaistuksella ja kurituksella? Tämä on yksi niitä keskeisiä Raamatun tämmöisiä niin kuin asioita, jotka meidän pitäisi oppia erottamaan. Kun esimerkiksi Jesajan kirjassa, kun puhutaan Herran kärsivästä palvelijasta, eli Jeesuksesta, hänen kärsimyksestään ja se yli 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää ja elämää ja ristinkuolemaa, niin Jumala Jesajan kautta antaa tämän 53. luvun, joka on aivan huikea kuvaus siitä, millainen on Messias, mikä hänen tehtävänsä on. Ja täällä Jeesuksesta, Messiasta, sanotaan näin, että hän oli hyljeksitty, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katsensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Hänen omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä lyövän ja kurittavan, vaikka meidän rikoksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen,
jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Ja niin edelleen. Eli tässä Daavid ikään kuin, niin kuin eilen viittasi jo siihen, että Daavidilla oli sisimmässään tämmöinen Kristususko. Hän luotti siihen, että Raamatun lupaukset, ne mitä hänen Raamatussaan, niissä viidessä Mooseksen kirjassa ja muissa teksteissä, mitä hän omana aikanaan luki, kaikissa niissä oli ennustuksia Messiasta, Kristuksesta, Jumalan palvelijasta, joka tulee ja lunastaa kansansa, joka antaa synnit anteeksi ja myöskin, uskon näin, Daavid myöskin näki sen, että rangaistus on hänen päällänsä. Ja jos meillä on usko tähän Messiaaseen, tähän Raamatun Jeesukseen, niin silloin sinua ei rangaista. Koska niistä rikoksista, joista sinun pitäisi kärsiä rangaistus, niistä rikoksista jo sinun puolestasi Jeesus on rangaistuksen kärsinyt. Eli rangaistus ei ole se juttu. Ja siksi mä ajattelen, että tässä kun Daavid rukoilee, että älä kurita minua, tai älä rankaise minua vihassasi. Niin hän siinä ikään kuin näkee, että se rukous on oikeutettu sen tähden, että kerran tulee Messias, joka kantaa sen rangaistuksen, joka mulle kuuluu. Hän näkee Golgatalle uskon silmin, jonka vain Pyhä Henki voi ihmisen sisimmässä avata näkemään. Luottaa siihen, että Jeesus todella riittää, että Golgatan sovitustyö riittää. Sitten on mielenkiintoista lukea eteenpäin tätä psalmia, kun Daavid tässä sitten pyytää, että sinun nuolesi, tai sanoo, että sinun nuolesi ovat tunkeutuneet minuun, sinun kätesi on painanut minut maahan. Eli Daavid siinä ikään kuin toteaa, että se sairauden syy, miksi hän sairastaa, on Jumalassa. Eli meillä on niin kuin suuri kiusaus ajatella, että Jumala ei ole minkään sellaisen takana, mikä aiheuttaa meille pahaa. Sairastumisen tai epäonnen tai onnettomuuksien tai. Ja nyt Daavid kuitenkin tässä niin kuin toteaa, että tämä on niin Jumalan aikaansaama. Ja mä ajattelin, että tässä on niin kuin semmoinen iso näkemysero kristittyjenkin kesken, että joidenkin mielestä kerta kaikkiaan Jumala ei voi antaa kristityn elämään sairautta. Se tulee aina niin pimeyden henkivaltojen tai itse saatanan vaikutuksesta. Onko asia tosiaan näin? Ja miten niin kuin omassa elämässä ajattelet, että kun sairastat, tähän rososeen elämään näyttää vaan liittyvän tämmöisiä asioita, että aina emme kaikki putkeen. Joskus ollaan vakavasti sairaita, jopa niin sairaita, että tässä elämässä kuollaan. Niin onko sinun niin kuin helpompi ottaa myöskin tällaiset asiat hyvän Jumalan kädestä sen sijaan, että ottaisit ne saatanan kädestä? Ja mä ajattelen, että kristittyjen Jumalan lasten suuri etuoikeus on se, että me voidaan Raamatun äärellä todeta se, että Jumala myöskin antaa pahoja asioita
meidän silmissämme pahoja asioita tapahtua omiensa elämässä. Kristittyjä vainotaan, kristittyjä tapetaan, kristittyjen omaisuutta ryöstetään, kristittyjen lapsia tapetaan. Ihan hirveitä asioita tapahtuu. Kristityt sairastuu, kristityt kuolee. Ja sen tähden, kun me eletään tällaisessa maailmassa, niin ainakaan mä en niin kuin rohkene opettaa sillä tavalla, että sairaudet eivät olisi Jumalan antamia hänen omiensa elämään. Eli näitä nuolia, jotka sattuu. En ole koskaan ollut nuolisateessa, enkä saanut yhtään nuolta niin kuin ihan oikeasti käsivarteni läpi tai muuta. Mutta tiedän, että pari kertaa olen nyt kirveellä jalkaan ja kerran käteen, niin tiedän, että aika lailla se sattuu. Ne nuolet, jotka Jumala meidän elämäämme antaa, niin ne joskus sattuu ihan hirveästi. Ihan tolkuttomasti. Ja kun me luetaan tätä psalmia, niin tästä huokuu paitsi se, että Daavid antaa Jumalalle sen tilan, että Jumala saa myöskin tällaisia asioita antaa Daavidin elämään. Eli Daavid tässä ikään kuin toteaa, että no mikä mä oon Jumalaa neuvoon, että miten mun elämääni pitää, hänen pitää mun elämääni johdattaa ja minkälaisia asioita antaa. Mä saan pyytää, niin kuin Daavid tässä, että älä kiivaudessasi minua kurita. Ja sitten hän kuitenkin toteaa, että kuitenkin Jumala on kurittanut. Antanut näitä nuolia, painanut maahan, ruumiissa ei ole tervettä paikkaa. Pahojen tekojen tähden hän ajattelee, että hän ehkä kärsii. Ja minun haavani märkivät ja löyhkävät. Olen painanut kumaraan, vääntynyt vääräksi. Aamusta iltaan minä kuljen surusta synkkänä. Lanteeni ovat tulessa, ruumissa ei ole tervettä paikkaa. Olen lopussa rikki lyöty, sydämeni huutaa tuskasta. Mä tunnen kymmeniä kristittyjä, jotka tällä hetkellä elää ja kokee hyvin, hyvin samalla tavalla. Olen lopussa, olen rikki lyöty, sydämeni huutaa tuskasta. Jos tämä psalmi päättyisi tähän, niin olisi aika epätoivosta. Mutta psalmi jatkuu. Eli Daavid kaiken tämän keskellä on nähnyt jotain sellaista todellisuutta, jota näkee vain uskon silmin, jonka voi vain Jumala itse pyhässä hengessä avata. Kun hän jatkaa, Herra, sinä tiedät, mitä minä kaipaan. Eli hän ensinnäkin myöntää, että Jumala tietää kaiken. Myöskin meidän salaiset, sisäiset huokauksemme ja toiveemme. Huokaukseni ovat tulleet sinun korviisi. Sydämeni vapisee, voimani hupenevat, silmistäni valo sammuu. Ystäväni ja naapurini karttavat minua onnettomuuteni tähden. Omaiseni pysyvät loitolla. Minun henkeäni uhataan, minulle viritetään ansoja. Vihamieheni suunnittelevat pahaa ja syyttävät uhkauksiaan. He punovat kavalia juonia kaiken aikaa. Tällaisessa tilanteessa Daavid toteaa sen, että se mitä hän tässä tilanteessa kaipaa, on Jumalan läsnäolo. Senkin siitäkin huolimatta, että Jumala on hänen elämänsä tällaisia asioita antanut ja sallinut. Sitten hän jatkaa. Minä olen kuin kuuro, en kuule mitään, olen kuin mykkä, en suutani avaa.
Minä en ymmärrä mitään, en voi sanoa sanaakaan vastaan. Herra, sinun apuasi minä odotan. Herra, minun Jumalani, sinä vastaat minulle. Kaiken tämän keskellä niin kuin tästä niin kuin huokuu se, että nämä onnettomuudet, sairaudet, kivut, se, että hän on aivan lopussa rikki lyöty, se ei ole horjuttanut hänen jumalauskoa. Hän pitää edelleen kiinni siitä, että Jumala on sitä, mitä hän sanoo olevansa. Että hän on rukouksia kuuleva, kärsivää ihmistä lähellä oleva, rakastava isä, joka näidenkin asioiden kautta tekee hyvää Daavidin elämässä. Niin vaikeaa kuin se on emotionaalisesti, tunne-elämässä tai kokemuksellisesti ymmärtää. Sen takia mä sanoin, että mä en ymmärrä mitään. Mä en ymmärrä yhtään, mitä tämä tarkoittaa. Mulla on ollut monta kertaa elämässä tilanne, jossa mä olin joutunut sanoa Jumalalle, mä en nyt kyllä ymmärrä, en alkuunkaan, mitä sä meinaat. Ja on niin tosi hienoa, että me saadaan niin hyvin avoimesti Jumalalle sanoa, että mä oon syntinen mies, mulla ei ole minkäännäköistä ajatustakaan siitä, että mihin sä tähtää tällä. Mutta mä pidän kiinni siitä, että sinä olet se Jumala, joka puhut Raamatussa, joka ilmoitat Raamatussa, millainen on sinun rakkautesi ja hyvyytesi, mutta myöskin ilmoitat, millainen on sinun vihasi. Että sinun on oikeus vihastua ja ilmentää sitä sillä tavalla, kun Jumala itse haluaa. Ja mä ajattelen, että tämä on yksi vaikeimpia asioita, yleensä ihmisten jumalasuhteessa. Olette varmaan pannut merkille, että aina kun tapahtuu maailmassa joku tämmöinen niin kuin, mikä sotii tämmöistä yleistä ihmisten oikeudenmukaisuuden tajua vastaan, niin on niin kuin kauhea haloo sitten, ikään kuin Jumalaa vedetään tilille, että miksi Jumala sallii tämmöisten asioiden tapahtua. Eikö Jumala olisi voinut pysäyttää sen tsunamin tai sen pyörämyrskyn, tai estää ne kouluampumiset tai muuta. Ja niin kuin vedetään Jumala tilille, että ei me nyt tämmöistä Jumalaa kaivata. Me halutaan niin kuin sellainen Jumala, joka estää kaiken tällaisen. Ja niin kuin osoittaa sitä, että meillä on niin kuin hirveän vaikea tyytyä Raamatun äärellä siihen, mitä Jumala sanoo itsestään. Että hänellä vaan on oikeus. Ei hänen tarvitse minun kanssani tulla neuvottelemaan, että voisiko hän nyt Japanissa vähän tsunamia, kun sä oot ollut lähetystyöntekijänä siinä, että miten se olisi lähetyssaarnaajan hukari, että saisiko se pistää pienet tsunamit liikkeelle. Ei Jumala ole sellainen. Hänellä on oikeus vihastua, hänellä on oikeus meidän elämässämme tehdä sellaisia asioita, jotka ei tunnu kivalta. Jos hänellä on oikeus antaa elämä sinulle ja minulle ja jokaiselle ihmiselle, jokaiselle luomakunnan eläimelle ja muulle, niin ei hänen tarvitse meidän kanssa neuvotella, että milloin hän sen elämän ottaa. Ja se on hirveän kipeätä. Se niin kuin sotii jotenkin niin kuin meidän sisäistä maailmaamme vastaan, että mikä tämä tämmöinen Jumala, joka paitsi että antaa elämän, niin myöskin ottaa sen neuvottelematta ja kysymättä lupaa. Sen takia hän on antanut meille Raamatun, että hän ikään kuin toi sen kuvan, että hän on suvereeni kaikessa tekemisessä. Että ihminen on ihminen. Ja Jumala on Jumala. Ja näitä asioita ei voi sekoittaa toisiinsa. Meidän ihmisten elämä ja Jumalan todellisuus kohtaavat täydellisesti ainoastaan Jeesuksessa Kristuksessa.
jumalallinen luonto ja ihmisen luonto ovat kohdanneet täydellisesti, sataprosenttisesti vain Jeesuksessa. Ja siksi mulla on ainakin kauhea taivasikävä, koska mä halusin päästä kokemaan sitä, mitä on olla Jeesuksen kaltainen. Koska vain Jeesuksen kaltaiset pääsee taivaaseen. Olkaa pyhät, niin kuin teidän taivaallisenne on pyhä. Eli mittari, rima on tosi korkealla. Onko mä Jeesuksen kaltainen? Kuka kysyy mun vaimolta, niin saatte soltaisen naurun. No ei todellakaan. Mutta Raamattu avaa meille sellaisen maailman, jossa Jumala tekee meistä, jotta ei koskaan yllätä Jeesuksen kaltaisuuteen. Hän tekee meistä Jeesuksen kaltaisia yksinkertaisesti uskon kautta, antamalla synnit anteeksi. Ja tätä todellisuutta Daavid pääsi monta kertaa, tai kun Daavidin psalmeja lukee, niin siltä niin kuin huokuu se, että hän näkee sellaisen maailman, jonka vain Jumala voi avata. Ja siihen maailmaan kuuluu myöskin se, että Jumala hallitsee myöskin näitä asioita, jotka meidän silmissämme on sattumia tai tämmöistä, että Jumala, niin kuin, Jumala ei hallitse tätä maailmankaikkeutta, ei hallitse tsunamia tai ei hallitse kouluampumisia tai muuta. Kyllä Jumala ne hallitsee. Hän vaan antaa niiden tapahtua. Tapahtuuko se Jumalan vihasta? Voi olla, en osaa sanoa. Mutta joka tapauksessa Jumalan viha, niin kuin alussa sanoin, Jumalan viha ja Jumalan rakkaus tähtää samaan. Ne on samansuuntaisia. Ja se tähtäyspiste on se, että Jumalan vihan kohteena oleva ihmiskunta tai ihmiset tekisi parannuksen ja ottaisi Jumalan todesta. Että kukin ihminen voisi antaa omassa elämäntarinassaan Jumalalle Jumalan paikka. Eikä hoita sitä itse tai että siinä Jumalan paikalla on joku muu Jumala. Niin kuin Japanissa 8 miljoonaa Jumalaa tai maailman täynnä Jumalia. Minä olen luhistumisen partaalla, tuskani ei hetkeksikään hellitä. Minä tunnustan rikokseni, olen murheellinen syntieni tähden. Mutta vihamieheni ovat voimissaan, monet vihaavat minua ilman syytä. He palkitsevat hyvän pahalla, syyttävät minua, vaikka olen tahtonut heille hyvää. Ajattelin, että monissa kulttuureissa tämä on kristittyjen osa. Että monet vihaavat kristittyjä ilman syytä, vaikka kristityt haluaa tehdä, Jumalan kansa haluaa tehdä hyvää, niin siitä huolimatta monet kokevat sitä, että se hyvä palkitaan pahalla. Ja syyttävät, panettelevat, puhuvat pahaa. Miksi näin tapahtuu? On usein ajatellut sitä Jeesuksen sanaa, kun Jeesus puhui opetuslapsista ja seuraajistaan, kun hän sanoi, että ei ole oikein, tai se ihan tältä on vähän tämmöistä suomennosta, mutta jos sanoi, että oppilaan asema tai oppilaan ja opettajan suhde on se, että ei oppilaan kohtalo voi olla parempi kuin opettaja. Jos Jeesusta vainotti, jos Jeesusta puhuttiin pahaa, niin kuin luettiin tuossa Jesajan 53. luvusta, niin mikä oikeus meillä on odottaa, että meitä kohteltaisiin paremmin kuin Jeesusta? Jos hänestä levitettiin valheita, häntä pilkattiin, hänen päälleen syljettiin, niin onko meillä oikeus odottaa hänen seuraajinaan jotain muuta? Ei ole. Jos Jumala sitten antaa armossaan semmoiset elinolosuhteet, kun meillä Suomessa täällä on, että me ei nyt heti tarvitse pelätä, jos mennään tuonne ulos, että saadaan turpaa, tai että tänne tulee miliisi ja hajottaa tämän kokouksen luvattomalla asialla, niin osassa maailmaa tämä on niin kuin todellisuutta.
Toki, jos tänä päivänä avoimesti kerrot, että olet kristitty ja ajattelet jostakin asioista tietyllä tavalla, niin kyllä se niin kuin saa myöskin sitten usein kuulla, että ei välttämättä ole ihan suosion huipulla sen jälkeen. He palkitsevat hyvän pahalla, syyttävät minua, vaikka olen tahtonut heille hyvää. Eli Daavidin kärsimys näyttää olevan sekä hengellistä, eli tämmöisen niin kuin pahan puhumisen vaimon kohteena olemista, että fyysistä kipua. Sitä hän on saanut kokea. Mutta sitten psalmi päättyy kahteen pyyntöön. Herra, koska tilanne on tällainen, älä hylkää minua. Jumalani, älä ole niin kaukana. Riennä auttamaan, Herra, minun pelastajani. Varmasti monella, minä mukaan lukien, silloin kun elämässä on tosi ahdasta, tosi kipeitä asioita. Semmoisia nuolia, jotka painuu niin syvälle, että ne ikinä parane, ne haavat. Niin on kiusaus ajatella, että nyt Jumalakin on hylännyt. Että mä oon ihan omillani. Ja on ymmärrettävää siinä tilanteessa, että ihminen kun kääntyy Jumalan puoleen, niin se pyyntö on, että älä jätä, älä hylkää, vaan että mä tarvitsen Jeesus sinua, mä tarvitsen Jumala sun apuasi. Mä en selviä itse. Ja semmoista niin kuin Jumalan ikävää, mikä tästä huokuu, että Jumala, älä ole kaukana. Riennä auttamaan, Herra. Ja sitten Daavid tässä määrittelee, millaisen Herran puoleen hän kääntyy. Herra, minun pelastajani. Eli hän niin kuin vetoaa siihen, että Raamatun Jumala on pelastaja, palkkaja. Eli hän tässäkin ikään kuin näkee Kristuksen, että tässä tilanteessa niin on olemassa persoona, Jumala itse, joka sitoutuu pelastamaan. Ei aina niistä vaikeuksista välttämättä sillä tavalla kuin itse ajattelen tai toivon, mutta Jumala, joka pelastaa iankaikkisuuden. Ja sen tähden ajattelen, että moni kristitty, moni Jumalan lapsi vaikeiden sairauksien ja vaikeiden kipujen keskellä on löytänyt semmoisen seesteisen sisäisen levollisuuden ja rauhan siinä, että vaikka nämä, niin kuin nämä sairaudet tai kivut, nämä nuolet, nämä haavat, joita mä oon nyt tässä ehkä vuosikymmenien aikana saanut niin kuin sisimpääni, että vaikka ne ei niin kuin tässä ajassa koskaan paraniskaan, niin on olemassa tämä ulottuvuus, että kerran me ollaan kaikki ehjiä. Kerran me ollaan kaikki pelastettuja. Ja siksi on hienoa, että Raamatussa on niin paljon kuvauksia siitä, että millainen on Jumalan taivas. Että meille niin kuin syntyisi tämmöinen niin kuin aito ja vilpitön halu päästä perille. Ja mä ajattelin, että tällaisten kipujen ja sairausten, mistä myöskin puhutaan, vanhat kristityt puhuu tästä Jumalan vasemman käden työstä, eli jos Jumala oikealla kädellä pelastaa, niin vasemmalla kädellä hän niin kuin antaa sellaisia asioita, jotka ei meistä välttämättä tunnu kivoilta. Jos olisi pelkästään tätä Jumalan
oikean käden työtä, hänen hyvyytensä ja rakkautensa ja kaiken sen, millä tavalla hän meistä pitää huolta. Jos olisi pelkästään sitä, niin varmaan ehkä tapahtuisi sellainen, tai ainakin tunnistan itsessäni sellaisen, että hyvin äkkiä tulisi tilanne, jossa ei enää Jeesusta tarvitsikaan. Tästä elämästä selviää, ilman Jeesusta. Ja me voidaan niin monissa asioissa erehtyä kristittyynä, niin kuin erehdytäänkin. Tehdään virheitä ja vääriä valintoja ja niin edelleen. Mutta on yksi asia, jossa meillä ei ole varaa erehtyä. Ja se on justiin tämä, mihin tämä psalmi päättyy, että riennä auttamaan Herra minun pelastajan. Meillä ei ole varaa erehtyä siitä, että kuka meidät pelastaa. Koska viime kädessä meidän Jumalamme ja kuka on minun Jumalani, se punnitaan siinä vaiheessa, kun me ollaan kerran siirtymässä tästä ja sitä tuon puoleensa. Onko minun Jumalani silloin pelastaja? Onko hänellä valta viedä minut perille Jumalan taivaaseen? Ja siksi on niin kuin riemullista nähdä, että David näiden kaikkien kipujen keskellä ja moni kristitty. Ja väitän, että valtaosa kristityistä, kun Raamatun äärellä lukee näitä psalmeja, niin päätyy siihen samaan, että mulla ei mitään muuta toivoa kuin, että kerran Jumala pelastaja vie mut perille, jossa asiat on paremmin. Toki Jumala tässä ajassa meitä hoitaa ja parantaa ja eheyttää ja tekee kaikkea hyvää, mutta ei tee meistä täydellisiä, ei tee meistä sellaisia, ettemme kokisi kipua ja ahdistusta ja pelkoja, mistä eilen puhuttiin, jotta se päämäärä säilyisi kirkkaana. Kerran mä haluaisin olla mukana siinä joukossa, josta ilmestyskirja niin hienolla tavalla puhuu. Puhuu siinä 7. luvussa kaikista kansoista ja heimoista ja kieliryhmistä ja kokoontuu Jumalan karitsan eteen ylistämään valkopukusten joukkoja. Ja siinä joukossa toivon mukaan maassa on moni suomalainen ja japanilainen ja etiopialainen olisi mukana. Siksi me tehdään lähetystyötä, että ihmiset eri puolilla maailmaa sairauksien ja kipujen ja näiden Jumalan nuolten sattuessa niin voisi päätyä tähän samaan minkä David, että riennä auttamaan Herra, minun pelastajani.